Ja kokoomusnuorten varapuheenjohtaja Saul Schubach on herättänyt täällä sosiaalisessa mediassa tänä iltana tosi paljon keskustelua, kun hän omassa Facebook-päivityksessään oli sitä mieltä, että lapsi lisät täytyisi ottaa kokonaan pois, koska ne heikentää Suomea sen takia, että myös tämmöinen niin kuin heikompi aines sitten pääsee lisääntymään. Täällä on jengi kommentoinut aika lailla, Kysytään muun muassa sitä, että onko heikomman massan lapsi jo syntyessä ja lasta huonompi, kysyy Arto täällä Twitterissä ELC Crew-hashtagilla. Kysytään sitä, että Saul Subak on tässä nimittäin vieraana ihan kohta. Saul Subak siis Kokomusnuorten varapuheenjohtaja, joka ehdotti tänään Facebookissa, että lapsilisät täytyisi ottaa pois, niin hän saa aika paljon tsemppiä myös täällä Twitterissä, myöskin kritiikkiä, mutta Saul Subak tässä ihan kohta katkon jälkeen myös todistetaan, onko Jumalaa olemassa. Pysykää mukana. Tervetuloa takaisin. Ja Kokoomusnuorten varapuheenjohtaja Saul Schubak on aiheuttanut tänään kohun Facebookissa, jossa hän kommentoi sanatarkasti näin. Lapsilisät pitäisi ehdottomasti poistaa. On järjenvastaista, että tuemme heikomman aineksen lisääntymistä. Ja sitten ihmetellään, että miksi on huumeriippuvaisia ja alkoholisten äitien lapsia. Siis ketkä on heikompaa aineista Suomessa? No, tämä syrjäytymiskeskusteluhan on, on puhuttanut koko syksyn. Ja nyt on aika Aikaan älyvapaata, että meillä on sellainen järjestelmä, jossa osittain tuetaan näitä moniongelmaisten ja alkoholistien ja narkkareiden lapsen saantia. Okei, okay, mutta siis tarkoitatko, että köyhien pitäisi kuolla pois rahan puutteessa? Ei ne pidä kuolla pois, mutta mä oon sitä mieltä, että kun tekee sellaisen päätöksen, että lähtee hankkimaan lapsia, niin pitää myöskin pystyä ottamaan vastuuta jälkikasvustaan. Ja se tarkoittaa sitä, että pitäisi olla edellytykset myöskin kasvattaa itse lapsi ja pitää huolta jälkikasvusta myöskin myöskin rahallisesti. Heikompi aines. Kuulostaa aika pahalta. Vieläkö seisot siis tämän lausunnon takana? No ei todellakaan ollut mitenkään harkittu, harkittut sanat, että tuonne että to, Facebookiin, kun sä tiedät Twitteriä päivittelet, että aika matalalla kynnyksellä sille tulee heitettyä asioita, eikä nyt todellakaan ole tarkoitettu mikään <tuhun> valtakunnan uutisia. Mutta tiedät, että kokoomuksessa kuitenkin nuorten varapuheenjohtaja, niin se myös leviää, että sattumaa Onko Jyrki Kataiselta tullut jo viestiä? Ei ole tullut okay, viestiä. Okei, kiitoksia Saul Schubach. Kiitos. Ja meillä on täällä tänään myös